No niin. Ajattelinpä, että aloitan tuosta 940 projektoinnista tuonne YouTuben puolellekin. Tekee vähän videosarjaa, niin vois nyt tuohon, ennen kuin aloitellahan, niin laittaa vähän kuvia ja videoita, että silloin kun tämä auto on tullut mulle ja että mitä mä nyt on tähän mennessä siihen tehnyt ja että missä vaiheessa nyt ollaan menossa. Joo, täällähän tämä itse 940 olisi niin sanotusti talvisäilössä. Tämä on tämmönen perus Saksasta tuotu vanha taksi. On nahkapirttiä. Ja mitä ilmastointi on ollut ja on kynätelinettä ja vähän pikkunippeliä täältäkin puuttuu, piti talviautoon ottaa, ettei se aivan ilman sisusta ole. Röökilippaa ja lasikattoluukkua ja takanakin on penkit toistaiseksi ja kattoluvun tuulihajankin on tuossa ja kattoverhoilu puuttuu totta kai, kuuluu asiaan. Tämähän on ulkoa vähän, no tämä puoli on hyvä, mutta ulkoahan tämä on vähän nähnyt elämää. On menty Saksassa poikittain pyörätuolien päältä ja mitäs kaikkea. Täällä on tämmönen sähköhelvetti ja tämä puoli on sitten vähän pahempi, mutta onneksi sitä ei näy. Mutta semmonen peli. Joo, eli ostin tähän 520 000 rullatu tikkimoottori, josta oli kannentiiviste hajalla. No, mä ajattelin, että vaihdetaan kannentiiviste ja pistetään moottoripaikoille vähäksi aikaa ja rakennetaan sillä väliin vähän parempi moottori nyt pellialle. DQ kylläkin, mutta vähän H-profiilia ja sen sellaista.
Mutta se nyt lähti käsistä ja mä vaihoin tonne laakerit ja männänrenkaat ja kaikki. Ja kaikki stefaat ja kaikki tiivisteet ja no kansi on läpikäyty kohta. Pitäis läpätä venttiilit ja se tuli maalattua tuossa justiin. Että näyttää niinku uudelta. Aika uusi se kyllä onkin, että ei oo halaki juurikaan. Totta kai ne on niinku halaki, mutta ei pahasti ollenkaan. Mutta jos tuosta niin sanottu melkein näyttelypeli tulisi. Kaikki osat hinkattu ja puunattu ja maalattu ja hirviästi uutta osaa. Tai ainakin sais toimia ensi kesä. Joo, siinäpä olisi kansi maalattuna ja mä sitä vähän hioin tuommoisella laatalla, niin saa ainakin tiivistepinnan niinku puhtaaksi. Ei se varmaan suoraan ole, mutta ei sillä on näissä niin väliä. Ja pitäis venttiilit läpätä nyt ja venttiilivarren kumit paikoilleen ja venttiilit paikoilleen ja sitten kansi paikoilleen. Armottomahan momenttiin, ettei se lähde pois siitä. Kyllä. Joo. Täällä nyt olisi kansi valmiina, muuta kuin vain pikku putsaus ja nokka paikoilleen ja paikoilleen tuohon alakertaan. Jatketaan.